Katsastus on asia, mikä herättää tunteita, etenkin silloin, kun se auto ei mene katsastuksesta läpi. Tässä videossa me käydään muutama helppo asia läpi, minkä sä voit tsekata kotona ihan ilman korjaamotason välineitä. Ja tällä tavalla vähentää mahdollisuutta, että sun auto saisi hylsyä katsastuksesta. Eli tsekkaa nämä vinkit. Semmoisia, mitä me tehdään katsastushuollossa, semmoisia tarkistuksia, mitkä on helppo tehdä ihan itse kotona myöskin, on valojen tarkistus, ajovalojen, vilkkujen, jarruvalojen, peruutusvalojen. Myöskin nuo rekisterikilven valot, niin ne on hyvä tarkistaa, että ne toimii. Tarkennus, että jos auto on asennettu lisävaloja, niin katsastuksessa kaikki valot, mitä autossa on, niin ne pitää toimia. Vaikka ne olisi vapaaehtoisesti jälkikäteen laitettuja lisävaloja tai muita, niin ne on myöskin toimittava katsastuksessa. Sitten laitetaan verta päälle. Sitten yksi hyvä, mikä voi tarkistaa tämmöisessä, missä on manuaalinen käsijarru. Vetän sitä ylös. Jos se tulee kauhean ylös, se on helposti jo huomautus katsastuksessa. Tässäkin tapauksessa aika hyvä. Ei tule mitenkään kauhean ylös. Sitten katsastusmies tarkistaa turvavöiden toimivuuden, että ne lyö lukkoon. Ne pitää olla ehjät, ne ei saa olla liian rispaantuneet. Edestä ja takaa kokeilee, että siellä menee lukko päälle. Sitten katsastuksessa yksi tärkeä elementti on jarrut, ja tässä on erittäin hyvä esimerkki jarrulevystä, joka on jo parhaat päivänsä nähnyt, eli tämä ei todennäköisesti katsastusmiehelle enää kelpaa. Vaikka se jarruttaa kyllä, mutta on päässyt pahasti ruostumaan ja on tuommoista uraa ihan tuolla ja aika moistakin pykälää. Ja tässä on hyvä vertauskohta siihen edelliseen, eli tässä ei ole yhtään pykälää. Sitten on yksi, mikä kannattaa aina tarkistaa, on renkaiden pinta. Ja tässä tapauksessa nyt näkyy hyvin, että on lähestulkoon uusi vielä tämä nastarengas. Ja hyvä myös katsoa, että on nastoja jäljellä. Sitten täytyy tietysti tarkistaa rengaspaineet, jos vaan mahdollista. Peilien kunto on hyvä tarkistaa, mukaan lukien tuo taustapeili tuolta sisältä, että se on kondiksessa. Lasinpesuneste, että sitä on riittävästi. Tässä autossa nyt näkyy olevan keltainen korkki siinäkin. Ja sitten tuulilasiin pyyhkiä sulat kannattaa aina tarkistaa, että ne on ehjät. Tässäkin on ihan ehjät, ei ole revennyt mistään. Turvakolmio. Tuulilasi nyt näkee aika hyvin, kun siellä yleensä ajetaan sitä, niin ettei ole mitään halkeamia ja suurempia kiveniskemiä. Niistä tulee yleensä huomautus vähintään katsastuksessa. Eli auto ei saisi mitään nesteitä allensa tiputtaa, ja tällä lailla nosturilla se on tietysti helppo tarkistaa. Kotona se on vähän hankalampaa, mutta sinne voi alle kurkata. Ja yksi vinkki on semmoinen, että pistää vaikka pahvinpala auton alle, ajaa sen auton siihen päälle ja aamulla katsoo, että onko pahvin päälle tippunut mitään. Äänimerkki pitää tsekata. Tässä toimii se äänimerkki. Ja tietysti yksi tärkeimpiä asioita on, että ajoneuvon kaikki maksut on maksettu. Eli katsastus ei etene, ellei siinä ole vakuutukset maksettuna ja voimassa. Sekä tämä ajoneuvon vero pitää olla maksettuna. Eli jos netistä varaa ajan ja sitten menee katsastustoimistolle ja on ajoneuvoverot maksamatta, niin se sitten pysähtyy siihen se prosessi.